Mä oon Mikael Hoog ja mä oon kasvukulttuuristi, kasvuhakkeri ja startup-yrittäjä. Ja tää on mun koulutus jatkuvasta oppimisesta kasvuajattelusta. Tää mun koulutus auttaa työntekijöitä ajattelemaan niin kuin me startupeissa ajatellaan. Luomaan, disruptoimaan, innovoimaan omassa työelämässä, omassa toiminnassa ja saamaan parempia tuloksia aikaiseksi. Mun koulutuksen avulla ihmiset kokee enemmän merkityksellisyyttä, kokee enemmän sitoutumista siihen omaan organisaatioon ja haluaa olla mukana sen tulevaisuudessa.